Noin, hyvä. Tehdään lootuskukka mudra. Lootuskukka avautuu elämän voimalle ja sä voit itse valita sen vertauskuvan, mitä tää symboloi sulle nyt. Ehkä sulla on vaikka joku tilanne, vaikka kipuja tai jokin kivulias ihmissuhde ja sä haluat ottaa vastaan nyt uusia voimia ja käsitellä sitä, ehkä hellittää sit kokonaan. Eli aloita laittamalla kädet nupuksi ja ota sitten sisähengitys. Uloshengityksellä avaa kämmenet sun eteen. Sitten kierrä kämmenen kannat yhteen ja kosketa sormilla samalla sun sydäntä. Nyt kädet on edessä, tää on vähän elämää, niin kun kädet ylös alasin vähän vinksallaan ja vähän siellä tavoittamattomissa hassus asennossa ehkä. Ota tää sisähengitys sun sydämen taakse, niin kuin hengähtäisit kaiken keskellä ja keräisit nyt sitä elämän voimaa ja energiaa, prana shaktia itselle. Rentouta tässä myös sun hartiat ja pehmenä vähän kyynärpäit koukkuu. Seuraavalla uloshengityksellä paina kämmenten kantoja taas yhteen, käännä kämmenet takaisin ja nyt lootuksen kukka avautuu elämänvoimalle. Tää on niinku elämän kulku. Ensin ollaan nuppuja ja sitten kasvetaan kukkaa. Tehdään vielä uudestaan. Sisähengitys, nuppu, uloshengitys, avaa kämmenet eteen ja sitten kosketa sormenkärillä sydäntä. Uloshengityksellä kädet tosiaan edessä, kyynärpäät, hartiat pehmeinä. Sisähengitys, hengitä sydämen taakse, kerää voimia, energiaa ja seuraava uloshengitys. Paina kämmenten kantoja yhteen ja avaa lootuskukka sun eteen. Vielä kolmas kerta. Uloshengitys nupusta, avaa kämmenet. Edelleen uloshengitys. Kädet tulee eteen. Sisähengitys. Sydämen taakse. Ja seuraava uloshengitys, paina kämmenten kannat yhteen ja sitten avaa kukka tähän sun eteen. Sä voit vaikka tälleen vähän heilutella sun vartaloa tai sä voit istua. Sä voit tehdä niin monta kuin sä haluat. Sä voit myös yhdistää tähän mantran, jos haluat. Esimerkiksi tässä sydämen kohdalla se mantra on jam. Voidaan vielä tehdä vaikka yksi sen kanssa. Sisähengitys. Jam. Ja taas sisähengitys. Jam. Hyvä. Tässä on sulle pieni läsnäoloharjoitus, mielikuvaharjoitus. Toivottavasti pääset kokeilemaan.